Naisen ensimmäisen kerran kuotas, että kuule tyttö, et tiedä, että hän on tissiä pitänyt elässäänkin. Joo, sitä tulee kyllä uudemman kerran koettua. Kyllä Onko Ville lehmän tissiä pitänyt ikään kädessä? On mä sen verran, että koittanut, mutta en ole lypsänyt kunnolla. No miten, kuuliko alapäin? No istutaan nyt vähän aikaa ja pistähän kuule hyviä juttuja, Tapsa pistää minimillä, niin pääset internettiin kuule maailmanlaajuiseen levitykseen nyt. Meni ne parhaimmat naisjutut mitä on. Mistä välillä tuo kissa vähän karmuja. Ei haittaa. Kissa. On. Käy nyt toinen rupes potemaan se pikkuiset mittysymmös korkein. Vieläkö sinä likaset lakanat heität se virrappuun? Kyllä ne taittaa lennä tuonne rättiin paijia ja mikä hämmiin. Kyllä se on en näe minä nyt kaikista komennusta välillä, mutta kyllä se on vähän niin kunnioitettu. Minä muistan, kun Taneli täytti 16 vuotta. Ja sä olit silloin 13. Pajivoilla sitä ryhmyttää tekemässä. Tanelin äiti piti Tanelille syntymäpäivän kaapin kanssa. Se oli sitä aikaa. Se oli isokokoinen koltiainen josi. Minä olen kasvattanut 6-17 vanhana melkein. 184 senttiä pitkä Taneli. Kun minä menin armeijaan, niin oikeastaan 85 se